Hyvää päivää, hyvää vappua ja tervetuloa tänne Komion luonnonsuojelualueelle. Olen nyt tuossa PI:n kohdalla Luutalammen vieressä ja seuraavaksi voisi käydä kattoo ton tulentekopaikan vaikka tosta. Tuossa on tommonen Pikkusamon luontopolku, minkä voisi käydä kiertää jossain vaiheessa. Paskakuusi, jep. Hienoja nimiä. Ryssänvuori, Väärä Vastamäki. Ei muuta kuin reppo selkää ja menoksi. Pitkokset, kostealla liukkaat, noin. Kumma juttu. Tuolla näkyy ensimmäinen tulentekopaikka. Keli on tuulinen ja sateinen. Kun ajoin tänne Helsingistä, niin lähes koko matkan satoi vettä aika rajusti. Ei ole kyllä mikään lämmin missään nimessä. +6 astetta ja märkää. Mikä koirankoppi täällä? No puita siellä nyt ei ainakaan hirveästi ole enää jäljellä. Tässä on joku tulentekopaikka. Semmonen. Ihan kiva näkymä. Aika kiva reitti. Kyllä tätä kelpaa tallustella. Sen kyllä huomaa, että tämmöiselle päiväretkelle on ollut tarvetta. Ei se kameran kautta välity, mutta fiilis on hyvä. Eihän me tässä kauaa tarvi olla, niin stressitasot laskee ja fiilis kohenee. Mitäs toi kyltti sanoo? Tie. Tulipas tiheä metsä yhtäkkiä. Ei tuolla joku taulu. Meneeköhän se tosta? No ei se tuolta, sieltä mä just tulin, ei siellä ollut mitään reittiä. Aika makea. Eikö tuolla jotain portaitakin? Miten tonne ylös pääsee? Tossa on. Ei näkynyt. Taidanpa käydä tuolla ylhäällä katsomassa. Mitä siellä on? Oi vitsi mikä nousu. Taisin löytää mun lounaspaikan. Joo, täällähän on penkkejä. Penkit valmiina ja kivat näkymät. Olen tässä. Katsotaan, mä varmaan kävin jotenkin tuolla ja sitten koukkasin tänne. Komion vuorella. Olemme nyt polkumme korkeimmalla kohdalla
noin 150 metriä nykyistä merenpintaa ylempänä. Samalla toljellemme koko isänmaan korkeuskäyrien keskiviivalla. Poronpolku jatkuu tänne ja siinä on mun levähdyspaikka. Siinä olisi meikäläisen eväät, pari reissaria, joiden välissä on vaikka mitä. Siinä on loput kamoista ja sitten on tietysti kahvia termarissa ja vettä. Ja tässä on tämän lounaspaikan näköala. Aika kiva. Tuolta nousee vähän sumu. Vähän tihuttaa vettä, mutta ei tommonen haittaa vielä ketään. Kaatosade olisi sitten asia erikseen. No, onpa mennyt kosteeksi. Ei välttämättä näy siinä kamerassa, mutta tossa nousi just äsken tosi iso tommonen usvapilvi. Ja sit se meni tosta, niin aika makea. No niin, lounastauko ohi. Eväät syöty. Matka jatkukoon. Erilaisten luonnontuhojen ohella nykymetsimme pahimman uhkan muodostavat ilmansaasteet. Ellei niitä kyetä torjumaan, kenties jo omat lapsenlapsemme patikoivat samaa samopolkua keskellä kuollutta paljakkaa. Täytyykin katsoa toi suunta. Tuo on pohjoinen. Taidanpa mennä tonne päin. No nyt alkaa näyttää jo tutulta. Mä tulin täältä. Mä luulen, että mä tulin tuolta. Varmaan vois vetää ton pikkusamon tosta ennen kuin lähtee kotiin. Mikäs tää pikkusamo on? Se on toi... Mitä onko se sininen vai ei kun se on toi ruskea? No niin, täällä olisi pikkusamon lähtöpiste. Muutaharjun samo, terve meno.
Polun toteutuksesta ja huoltamisesta vastaavat Lopen samoojat ja Lopen kunta. Polku polveilee sekä yksityisten mailla että metsävaltiomme omistaman Komion luonnonsuojelualueella. Siispä, samoa ja nauti, roskaamatta, raiskaamatta. Somaa samoa. Selvä. Noita sit vaan seuraamaan. Tämä Pikkusamon luontopolku on kulkenut tässä Luutanlammen rantaa pitkin jonkun aikaa. Kohta se kääntyy takas metsään. Tässä lukee niin, että 1933 Luutanlammin pintaa laskettiin metrin verran, jolloin myös tämä purouoma syvennettiin lapion hakuin ja käsin. 2004 lammen pintaa taas nostettiin noin metriä ylemmäksi suon entistämisen yhteydessä. Se aiheuttaa lähivuosina näkyviä muutoksia lammen rannoilla. Harjujen paadeympäristöä uhkaa umpeen kasvu. Kun metsä umpeutuu, paahteeseen sopeutuneet lajit häviävät. Paahteisuutta voidaan lisätä hakkaamalla pieniä aukkoja tai harventamalla puustoa voimakkaasti. Jep. Edessäsi näkyvä etelärinne poltettiin 2016. Samoihin aikoihin rinteen alapuolisessa supassa poistettiin kaivinkoneella sammalikko. Taisi löytyä oravankin lounaspaikka. Lahopuusto lisätään ensisijaisesti kohteisiin, joissa lahopuun jatkumo uhkaa katketa, sekä kohteisiin, joista lahopuusto puuttuu, mutta joiden lähialueella on arvokasta lajistoa. Siinä on useampi eri metodi, miten sitä voidaan tehdä. Paljastuneessa kivennäismaassa taimet saavat hyvän kasvualustan. Lahopuuta tarvitaan. Tässä olisi tommonen purouoma. Oikkaan kuurna. Viime vuosisadalla paikalla majallut Oikas-niminen erakko rakensi allalle riittävään purouomaan myllyn. Puisen kuurnan avulla virran voima keskitettiin vesirattaaseen ja hyödynnettiin jauhinkivien pyöritykseen. Oikas erakko. Pikkusamon loppumatka jatkuisi tonne, mutta sieltä mä tulin. Siellä mä oon seikkaillut tänään tarpeeksi. Vaikka kamerastakin loppuu akku pikkuhiljaa. Enkä mä usko, että tässä soratiellä niin pitää sen ihmeellisempää tapahtuu. Mä suuntaan nopeasti autolle vaan ja ajan kotiin. Tää oli tämmönen poronpolun fiilistely tai tämmönen tiedusteluretki. Voisi ehkä jossain vaiheessa tosiaan miettiä, että vetäisi sen koko 30-kilsaisen lenkin päivässä tai kahdessa. Täytyy vähän katsoa, miten täällä on tää leiriytymismahdollisuus. Mut joo, nähdään taas. En tiedä missä ja milloin, mutta joskus se jossain. Tuo on aika hyvä slogani. Moikka!